No niin, tää oli sitten viimeinen. Aha. Toi tiskikone on jo käynyt loppuun. Mä menen tyhjentää sen. Hei, anna sen nyt olla. Kun mulla on sulle tärkeää asiaa. Niin Jukka ehdotti, että mä olisin vienyt sut johonkin hienoon ravintolaan, mutta minä ajattelin tehdä tän omalla karulla tavallani. Jana, tulisit sä mun vaimoksi? Ei nää mitkään hienot sormukset on, ja nää voi kyllä vaihtaa. Mä en voi suostua. Miksi? Mulla on tunteita toista miestä kohtaan. Mitä? Ketä? Jukka. Mä en käsitä, minkä takia sun piti mennä kehottamaan Ismoa kosimaan Jaanaa tässä tilanteessa. Koska siinä on ratkaisu tähän kaikkeen. Kato, jos Jaana suostuu, niin elämä jatkuu niin kuin ennenkin. Eikö sun mielestä Ismolla ole oikeus tietää? Miksi mä menisin sitä satuttaa, kun kaikki on jo ohi? Anna ovi! Mitä ihmettä? Ismo, älä. Anna ovi nyt, kuulitko? Ehkä sun pitäisi mennä avaamaan. Joo, mitä hemmettiä täällä tapaa? Rauhoitutaan nyt! Päästä sinä irti. Me lähdetään tästä vähän alas juttelemaan. Hei, sattuko pahasti? No arvaa. Oliko sun pakko kertoa sille? Oli. Muuten Maarit olisi kertonut. No niin olisinkin. No, ja nyt sä oot varmaan tyytyväinen. Turha sun on ruveta tässä mua syyttämään. Tai sun. Te valehtelette ja te petätte Ismoa ja sit ootte valmiit vyöryttämään kaiken mun niskoille. Kuulkaa nyt aikuiset ihmiset, ottakaa vastuu tekemisistänne.